Heippa rallaa! Mä oon Gustavsbergin Jutta ja ajattelin näin syksyn keskellä antaa sulle pienen vinkin, että miten olisi hyvä aloittaa aamu. Niin heräät sitten herätyskellolla tai ihan sitten ilman kelloa, niin joka tapauksessa pomppaa salaman nopeasti ylös sieltä sängystä ja sano reippaasti hyvää huomenta. Siitä se päivä lähtee sitten hienosti rakentumaan. No sitten tietenkin hammaspesun kautta heti juomaan vettä. Vähintään yksi, mielellään kaksi lasillista, eli noin puoli litraa olisi hyvä juoda heti aamulla ja näin saadaan sitten se elimistökin samalla vireille ja hereille siihen uuteen päivään. Ja tiesitkö muuten sitä, että nyt juuri parhaillaan on erittäin suosittu ajankohta aloittaa elämäntapa muutosta? Eli ei mun mielestä ole mitään järkeä miettiä, että nyt tulee joulu ja vasta sitten tammikuussa aloitetaan, koska nyt jos sä aloitat, niin ei ole tammikuussa enää niin paljon dietattavaa tai voi olla, että olet jo jouluksi elämässä parhaassa kunnossa. Eli meillä maanantaina alkaa nyt supersuosittu superdietti-nettivalmennus. Se kestää 6 viikkoa ja hintakaan ei joku 49 €, joten mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että just sun pitää aloittaa nyt homma, joten tervetuloa mukaan. Ja lisätietoja löytyy sieltä Bitfarmin nettisivuilta.